Tiesitkö, että kaikkien aikojen katsotuin ja suosituin ohjelma Baywatch oli ensimmäisen kauden jälkeen niin järjetön floppi, että se peruttiin kokonaan? Vuonna 1989 alkanut sarja nousi 90-luvulla aivan älyttömäksi ilmiöksi. Se keräsi parhaimmillaan yli 1 miljardi katsojaa viikoittain ympäri planeetan ja teki Pamela Andersonista ja David Hasselhoffista megatähtiä. Mutta heti ensimmäisen kauden jälkeen TV-kanava NBC lakkautti sarjan huonojen katsojalukujen takia. David Hasselhoff kuitenkin uskoi ideaan, osti sarjan oikeudet pilkkahinnalla itselleen ja alkoi tuottaa sitä itsenäisesti. Ja loppu on historiaa. Mutta tiedätkö ne ikoniset hidastetut juoksukohtaukset? Niitä ei tehty pelkän seksikkyyden takia. Se oli halpa tuotantokikka. Sarjan budjetti oli niin tiukilla, että hidastuksilla venytettiin jaksojen pituutta, kun kuvattu materiaali ei muuten riittänyt täyttämään lähetysaikaa. Kommentoi rehellisesti, katsoitko Baywatchia juonen vai sien ja teidän vuoksi? Ja ota respawn.fi haltuun.